Anni, tervetuloa pitkästä aikaa pelaileen My Summer Car Season 2. Ja tän otetaan tämä väri. Joo, ja sitten vaan laitetaan Heinonen. Tähän laitamme jossain kohtaa jonkinmoisen kuvan. Joo. Päästäänkin tätä asiaan. Karvan opat ja mut näitä julis teillä pitää tehdä jotta ja tolle lampulle. No.
haetaan traktori. Joo. Mä teen varmaan 20 minuutin videoista. Örmäs Pakkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Örtti Örmäs vaikeudet lyö. Jymikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy. Tää on kannattaa paikkaa ennen kuin
alkaa edes rakentamaan. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Rikkekin tykkää. Kaikki kotitalouden huolto- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Keimon kauppa. Valimiskattien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sinne rovasti, että turisti. Tätä keikkaa en voi jättää väliin. Nivalan tuiskulassa 15. heinäkuuta. E2B, DJ Mobo ja Captain Jack. Lämmittelijänä alimiesten oman poika Raus. Varaa nopeasti omalipuksen numerosta 0700-5234-523. Kaikki kotitalouden huolto- ja päivittäistavaran tarpeet teille tarjoaa Keimon kauppa. Valimiskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa.
tiedän, Teima tuli töihin. Tää hell. Sitten kun ollaan käyty kaupassa, niin mä päätän tämän videon tähän. Ja mä yritän editoida tänään. Katos päivä, no mitäpä laitetaan? Kyllä tää hirvittää vähän tää bensan hintakin, kun mitenkä se vaan nousee koko ajan. Minäkin muistan siinä 80-luvun loppupuolella, kun se nousi 3 markkaa ylitessä ja bensan hinta, niin silloin moni lopetti autolla ajamisen, kun ei ole varroa. Niin nytkin se on jo 5 markkaakin suottaa olla bensa, niin kyllä se on hirvittää oikein. Mitenkä sinäkin oikein pystyt ajelemaan sillä omalla autolla, kun on niin hirveän kallista? Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. Joo, otettiin nämä. Nämä auton menevät.
No. Tervetuloa te... Ei kun sinäkö se vaan olitkin. Semmosta. Joo, nähellään tuosta. Morjes. Noin. Mä lopettelen tämän videon ja mä sitten kun mä pääsen kotiin, niin mä laitan akun latauksen ja ruuat ja jääkaappia näin ja niin edespäin ja näin. Joo niin, nähdään ensi videossa, en tiedä milloin se mahtaa tulla, mutta kyllä mä nyt aloitan pelaamaan My Summer Caria ja sitten mä koitan saada noin modit toimimaan, että niin, se oli jotain häikäitä, katsotaan ne, mut mukavaa päivää sulle ja niin edespäin. Kiitti, moi.